sillä maailman keilaajatoimittajien järjestö on valinnut vuoden 1984 parhaat amatöörikeilaajat, yhden nais- ja yhden mieskeilaajan, ja parhaaksi naiskeilaajaksi maailmassa 1984 on valittu Tanskan Jette Hansen, jonka muistamme muun muassa pohjoismaisten mestaruuskilpailujen henkilökohtaisena mestarina. Miesten vastaava titteli menee Filippiineille. Paeng Nepomuceno on tämän arvokkaan tittelin saavuttanut, ja hänen ansioistaan mainittakoon muun muassa hyvin merkittävän Las Vegasissa olympialaisten aikana järjestetyn keilailuturnauksen voitto ja paljon muuta. Ja luovuttajana tässä oli Kansainvälisen keilailuliiton Euroopan alueen presidentti Gösta Zellén. No niin, juhla